Mulla on semmonen, hitsi, pitäisikö mun sisällyttää tämmönen Jari Sarasvuo-tyyppinen 1500 € niin konsultointi. Eikö te tiedä sitä vielä? Hei, mä oon ratkaistu. Mulla meni 48 vuotta. Yleensä Suomessa on se, että se kenttä on sen onnen löytänyt, niin sen kätkiköön, että sitä ei saisi jakaa. No mä oon löytänyt sen. Silloin nuorena, kato, oli synkkä olo ja oli vähän huono olo, kun oli vaan omassa huoneessa. Suomessa ei oikeastaan, niin tuntuu, että Suomessa ei ole mitään. Suomessa ei niin oikein mitään tapahdu. Se on vähän tämmöinen. Nuorena vaan sulla on oma huone ja kitara ehkä siinä ja kuuntelet vähän musiikkia ja sitten katselet sitä telkkaria. Kun Etelän maissa ne tanssii siellä lambadaa ja heiluu ja hyppii. Ja sä ihmettelet, että mikä musta on vialla, kun mä en hypi. Ja mulla ei ole semmoista fiilistä, että miksi siellä on kaikilla niin hauskaa sillä tavalla. Mutta mun hauskaa on ihan erilaista. Tai onks mulla hauskaa? Miksi mulla on tämmönen surumielinen, vähän melankolinen olo? Niin mä ratkaisin sen. Mä olisin mennyt nyt kertomaan sinne mun 16-vuotiaalle itselleen. Siellä auringossahan ihmiset kasvaa. Kun he kasvaa siellä auringon alla. Jos sä menet lomalle auringolla, nyt kun sua hymyilyttää. Siellä kasvaa, niin auringossahan kasvaa melkein mitä vaan. Ja sitten taas semmoinen sinnikäs, semmoinen vähän kitukasvuinen, ettei täällä kaikki selviä. Ja tää tulee sieltä syvältä jotenkin luonnon ja tämmöisen kiertokulun 4 vuoden aikaa. Ja tämmöisen, sieltä tulee semmoinen syvällinen, tämmöinen surumielinen, melankolinen. Että syvällisyys ja surumielisyys on, tai surumielisyys ja melankolia on tämmöisen syvällisen ihmisen onnellisuutta, niin kuin Suomen kanssa. Ei semmoisessa ihmisessä suomalaisessa ole mitään vikaa, että sä oot siellä möllöttämässä, sulla tulee se kaipuu jotain, mitä sä et tiedä mitä sä kaipaat, laitat sen kynttilän, oot yksin siinä. Etkä välttämättä hypii jostain pikkuasioista pöydällä. Suomi ei ole semmoinen kansa. Me ollaan erilainen kansa. Ei me ole semmoinen. Jos sä olisit syntynyt jonnekin muualle, niin siellä on eri kulttuuri. Ja meidän musiikki on vähän erilaista. Aika paljon erilaista. Kun kitara ei saa vireeseen, niin lopetetaan tähän. Ei soiteta enää. No soitakaa vähän epävireeseen. Eikö sä just sanonut, että ei se ole siitä soittimesta kiinni? Aika hienosti hän pisti sen. Mä olin just tulossa siihen, että meillä on kaikissa nimenomaan virheitä ei kannata pelätä. Kun kaikissa ihmisissä